päivä. Ollaan kun metsuri käyttäytyy metsäretkellä, silloin olisi tarpeen tämä juusokahvi oikein. Tule tänne, älä. Joo. Se meni nyt meillä riiaksi tämä on. Juusokahvi on maailman parasta, niin. Juusokahvi on maailman parasta kahvia, niin. Juuso on sekoittanut nämä ja tehnyt näistä sitten mieleistä. Ja onpa sattunut, että se on hoitajaimmin mieleinen. Kahvilaatu tullut näistä. Ne on monen maan, monen kahvituottajan tuotteita.